Terve. Jäin miettimään tämän päivästä saarnaani. Puhuin tällaisesta, kun Jeesus on Uuden liiton temppeli. Kun vanhassa testamentissa puhutaan siitä, kuinka Jumalan läsnäolon kirkkaus oli temppelissä. Se yhdistettiin ja liitettiin, että se on temppelissä, Jumalan läsnäolon paikka. Ja myös ilmestysmajassa Mooseksen kirjoissa puhutaan, että oli Jumalan läsnäolon paikka. Oliko se, missä säilytettiin liiton arkkia. Siellä Jumalan kirkkaus sitten ilmestyi. Ja kun puhutaan nyt Jeesus Uuden liiton temppelinä, hän puhuu siellä, kun se Johanneksen evankeliumin 2. luvussa muun muassa kaataa markkinamyyjien pöydät, että isäni huone pitää olla rukoushuone, eikä mikään markkinapaikka, tori. Ja mennään sitä samasta toista lukua eteenpäin, niin siellähän sitten Jeesus puhuu siitä, että hajottakaa tämä temppelin, hän pystyttää sen 3 päivässä uudelleen, ja juutalaiset sitten meinaa, että Jeesus puhuu tuosta temppelistä, mistä puhutaan siellä ensimmäisen kuninkaakirja 8. luvussa. Ja yllätys, hän puhuukin oman ruumiinsa temppelistä. Eli tuo Jumalan läsnäolon kirkkaus, Uuden liiton temppeli, on Jeesus. Ja uskon kautta Jeesukseen tuo Jumalan läsnäolon kirkkaus on vuodatettu pyhässä hengessä, tuossa hengessä, jonka voimavaikutukset ovat moninaiset, niin uskon kautta Jeesukseen tuo Uuden liiton temppelin kirkkaus on pyhässä hengessä vuodatettu uskovan Jumalan lapsen, uudesti syntyneen Jumalan lapsen sydämeen pyhässä hengessä. Ja Jeesuksessa oleva Jumalan kirkkaus ilmestyy ja vaikuttaa meissä, jotka olemme Jumalan pyhän hengen temppeleitä. Elikkä älä pidä halpana sitä, että olet Jumalan temppeli. Herra siunatkoon sun tämän hetken. Elä Jumalan läsnäolon kirkkaudessa, tuossa hengessä, joka on uskon kautta Jeesukseen vuodatettu sun sisimpääsi. Ole siunattu.